Mä oon Peura Anna ja on Laukaasta. Aikaisemmin ajoin metsäkonetta ja sitten siinä tuli jossain vaiheessa mieleen, että vois vähän kokeilla millaista toi puuautoilu on ja sitten tuli lähdettyä kokeilemaan, että millaista tää puuautoajaminen olisi. Sinänsä oli ihan niinku tavallaan helppo siirtyä, että kun kuitenkin puutavaralajit ja se, että mitenkä ne puut lastatessa ja purkaessa käyttäytyy, niin sen suhteen oli varmasti etua siinä, kun oli ajanut metsäkonetta aikaisemmin. Mulla tosiaan oli sieltä metsäkonekoulusta jo C-kortti pohjalla ja sitten mä kävin Jämsänkoskella ton logistiikan perustutkinnon eli kärrykortin ja sitten ne tarvittavat tunnit ajamassa ja sitten tulinkin jo tänne töihin. Tää meidän ajoalue on, sanoisin, että hyviä paikkoja, mutta tietysti täällä löytyy myös mäkisiä ja mutkaisia paikkoja, että ei tää ihan tasamaata ole, mutta tietysti kun ei paremmasta tiedä, niin kyllä tää ihan hyvä on. Ehkä yleisin kysymys, mitä me saadaan, niin on, että mitenkä me saadaan ketjut päälle, niin nyt lähdetään katsomaan, mitenkä se onnistuu. Ja eli tää on ihan kiva, jos ajoparin kanssa on sama tyyli laittaa ketjut telineeseen, niin ne saa sitten siitä näppärästi ja nopeasti, kun oikeasti tarvii. Kun laittaa hyvällä paikalla, niin siinä ei montaa minuuttia mene, kun ne ketjut on päällä. Että sit jos vähän riskillä kokeilee ja jää mäkeen tai muuta, niin sit se onkin vähän isompi urakka saada ne päälle. Ehkä se on semmonen varma fiilis, että nyt ei tarvi lähteä kokeilemaan, että miten käy. Toki kyllä täältä nyt olisi päässyt varmaan ilmankin ketjua, mutta laitettiin nyt esimerkin vuoksi tuo. Nyt ei ihan älyttömästi ole pakkasta, mutta vähän kumminkin, niin se on ihan hyvä käydä kaikki liikkeet läpi ja sitten ruveta varovasti kuormailemaan. Mä kävin tosiaan aikuispuolella sen logistiikan perustutkinnon ja siinä kun ei ihan hirveästi sitten loppujen lopuksi suoritettavaa ollut, kun oli kuitenkin jo ammattipätevyydet käyty ja C-kortti taskussa, että aika lailla heti kun sain sitten kärrykortin ajettua, niin tulin tänne töihin ja siinäpä se sitten, että sitten jotakin piti käydä vielä koulussa suorittamassa, mutta aika äkkiä sieltäkin valmistui. Ihan alkuunsa ei tietenkään vielä ollut kärrykorttia, niin silloin ei sitten tullut itse ajettua, mutta pääsi niin mukaan katsomaan minkälaista touhua tämä on ja sitten noita toimituspaikkoja katsomaan kanssa. Ja sitten kun sai kortin, niin sitten pääsi itse touhuamaan. Ensimmäisen kerran kun lähdin ajamaan, niin se oli kevät-talvea, että ihan melkein tämmönen keli oli silloin, että suoraan pääsi kokeilemaan minkälaista urheilua tämä on talvella. Ekoilla reissuilla taisi olla joku kyyvissä, mutta sitten pääsi aika lailla itse touhuamaan. No silloin oli totta kai hyvät fiilikset kun pääsi ajamaan, että innoissani oli ja no meillä täällä Suomessa on talvi, niin ei kai se sen kummempaa. Työyhteisö on kyllä hyvä ja ei oo sen puoleen mitään valittamista. Kristan kanssa ajetaan tätä autoa ja ollaan me varmaan jo useampi vuosta ajettu ajaa samaa autoa. Ja tosiaan ehkä vähän harvinaisempi yhtälö sinänsä, että kun on 2 naiskuljettajaa
samassa autossa, mutta kyllä varmasti jonkin verran aina toisinaan hämmästystä aiheutetaan, mutta toisaalta varmasti kaikki tällä alueella on jo tottunut näkemään meitä ja musta tuntuu, että ei ihan suoraan ainakaan nyt mitään älyttömiä ennakkoluuloja, että totta kai välillä voi tulla jotakin kommentteja, mutta ei kyllä omasta mielestä ainakaan silleen mitään ihmeellistä. Kyllä niitä aina välillä on niitä paikkoja, että joutuu vähän nosturilla avittelemaan tai työntämään kärryä johonkin suuntaan tai muuta, mutta niitä nyt välillä on. No yleensä siitä saa ihan syyttää itteensä, että jos tulee semmonen tilanne vastaan, että jos ei ihan ole varma minkälainen paikka ja sitten päättää kumminkin koko pötkön kanssa mennä ihan sokkona uumoilemaan, niin se voi olla, että siinä joutuu sitten vähän urheilemaan, mutta se on ihan omaa vikaa sitten. No ei oo mitään älyttömän tiukkoja risteyksiä ja vähän tuossa on maankohoumaa, mutta eiköhän me siitäkin selvitä nyt varsinkin kun on tuo ketju. Yleensä keskimäärin tämmönen puuauton kuitukuorma, niin se on noin 60 mottia. Ja tähän autoon lakikuorma on noin 49 tonnia. Mulla on tossa vaaka. Ja mä punnitsen jokaisen kourallisen, mitä mä kyytiin nostan. Niin sillä lailla mä tiedän, että paljonko mulla on kyyvissä, että puun painohan voi heittää tosi paljonkin, että jos se on kuivaa, niin se ei paina oikein hirveästi mitään, mutta sitten taas kun se on tuoretta, niin sitten se voi painaa ihan yllättävänkin paljon ja se olisi todella hankala sitten noita kilomääriä ihan vaan katsomalla arvioida, että on se hyvä, että on nuo vaakat, niin ei tule ylikuormia. No talviaikaan monesti saa hyvin painot kaikista tavaralajeista, mutta yleensä varsinkin tää mänty, mitä nyt laitetaan kyytiin, niin tää on hyvän painosta tavaraa. Kuusikuitu on monesti sitten jonkin ihan huomattavasti kevyempää. Mutta toki hyvällä leimikolla voi kuusikuitukin painaa paljon. No koivut on sitten taas koivukuidussa vaikuttaa tosi paljon se, että kun sehän voi olla ihan semmoista räippää, niin se nyt ei paljon paina, mutta joskus sitten kun se onkin semmoista paksua ja hyvää, niin siitä saa kanssa tosi hyvät painot. Että riippuu hyvin paljon monesti, että minkälaisessa maastossa ne puut on kasvanut ja kauanko ne on ollut pinossa ja muuta. Siirretään autoa vähän eteenpäin, niin saadaan kärrykin puut kyytiin. Tulee vähän hassun näköinen kuorma, kun jää näin vajaaksi kaikki. Siihen ei voi määräänsä enempää lain mukaan laittaa. Vaikka olisi kyllä mahtunut tilan puolesta. Nyt sidotaan sitten kuorma ja lähdetään tehasta kohti. Nyt mennään ottamaan
tuli jo tuosta tieparista kyytiin ja heitetään ketju poikkeen ja sitten myykyydellään tehtaan. Laitetaan kypärä päähän, jos vaikka tippuu käpy päähän tai jotain. Niin ajelen tästä tonne tehtaalle ja sitten vaihdetaan vuoroa, kun on kuorma purettu, niin tossa nesteillä ja tankataan auto siinä samalla ja sitten pääsee seuraava jatkamaan. Tuli yhdellä ketjulla sieltä. Se oli aurattu. Oli se aurattu, mutta se oli vähän muusia, oli nuo määt. Joo. En ehkä kokeilisi vielä ennen kuin siellä on ajettu enemmän. Otetaan sä vaikka auto. Oli liukkaita puita. No on ihan varmaan. Terminaali. Niin vai tietysti jos ottaa, mutta eikö mene huomenna junaan? Menee. No. Onko hänellä terminaalissa noita junapuita vielä? Oo. No niin, se saa 20 sitten melkein kuormallisen. Niin. Juu. Eipä kai siinä. Käy hakemassa ne jo. Niin. Joo. Ja siinä ei ollut mitään aikataulukuorma. Ei muuta kuin se junaa huomenna. Joo, ja oliko se 9? Joo. Okei, eiköhän mä niille selvitä. Joo. Mies ajaa puuautoa, ajoi myös silloin. Oli muutamia kertoja aina kyyvissä ja itse kun oli lukiossa vielä, niin niinä aikoina. Ja no, sitten piti lukion jälkeen keksiä, että mihinkä lähtee. Ja mulla oli ollut pitkä aikaa, että poliisikouluun. No, mä hain sinne ja piti laittaa toinenkin vaihtoehto, että jos se ei tärppää, niin mä sitten laitoin vähän vitsillä kokelogistiikkaa, että no mennään sitten sinne, että noista isoista korteista ei ole oikein mitään haittaa ikinä. Että sitten vähän on ammattipätevyydet sun muut ajokortit, että laitoin sit sinne ja no poliisikouluun ei sitten muutamasta pisteestä jäi vaille, että olisi päässyt seuraavaan vaiheeseen. Ja no sitten mä menin tonne logistiikalle ja ajelin siinä yhden kesän paljon ajoja ja se oli lähinnä tämmöistä ison eestakaisin ajoa pohjoista etelään. Ja se kun loppui alkusyksystä, niin sitten piti ruveta keksimään, että mihinkä sitten seuraavaksi. Mulla oli koko ajan vähän ollut siellä mielessä, että no kyllä mä en voisin lähteä puita kokeilemaan ainakin sitä ajamista. Et mietin sitten noita harjoittelupaikkoja ja noista muistin, että hämärästi, että yksi mun entinen luokkalainen yläasteelta oli ainakin jossain vaiheessa ajanut puita ja mä sitä Snapchatista näin joskus storissa oli kuva, että se oli ajamassa ja ottanut kuvaa sieltä. Ja no mä sitten laitoin sille viestiä, että olisikohan mahdollista päästä harjoitteluun ja no se antoi sitten ton Petterin, meidän pomon numeron ja mä soittelin sille ja no se sanoi, että ei muuta kuin sampan kyytiin. Ja lähdin sitten sinne ja no sit se selvisikin, että pääsen sitten Petterin kyytiin harjoittelemaan ja siinä muutamia viikkoja eli siirtoautolla. Ja sitten kävin semmosen viikon nopean rykäsyn tossa Petterin kyyvissä ja sitten lähdin yksin mehtään. Että semmonen aloitus. No se aloitus oli kyllä vähän semmonen nopea, mutta kyllä siinä kun yksinään lähti tonne ja saihan siinä totta kai aina apua ja kaikkia neuvoja muilta ja eihän tarvinnut ihan heti lähteä hankalimpiin paikkoihin, mutta kyllä mä oon sitä mieltä, että jos sitä olisi alkanut himmailemaan jotenkin, niin ei olisi oppinut yhtä nopeasti. Että kyllä toi oli ainakin itselle niin kuin järkevin vaihtoehto ehkä. No tuolla on vastassa semmonen pien nousu, kun mennään sinne kääntöpaikalle ja semmonen ihan perus lenkkikääntöpaikka. Ja ihan tasaisella on puut ja pitäisi olla ihan perushommia. Jos sen hirveästi autoja tuu vastaan sillä päätiellä, niin ei pitäisi olla mitään ongelmaa. Me haetaan nyt noita Rauman 6 tukkeja, mitkä menee huomenna junaan, niin niitä piti olla joku puolikuormallista tuolla, niin haetaan ne sieltä ja
varmaan mäntykujulla täyteen tai katsoo mitä ripposia siihen on jäänyt, että millä nappaa täyteen, niin vie sitten tuohon terminaaliin. Siitä on sitten helppo napata sitten täyttöä tuohon kuormaan sitten huomenna, että ei tarvii ajella eestakaan sit tuolla pitkin poikin kuormien kanssa. Me käännytään nyt tänne välitielle, mikä menee tänne mehtään. Minä en muistakaan, että mikä tää on Kaijantie. Tää on tämmönen vähän mutkainen ja ei mitään älyttömiä mäkiä, tämmösiä pieniä töppyröitä. Tämmöisessä kelissä on ihan hyvä ajella, mutta jos sattuu olemaan nollakeliä vähän liukkaampaa, niin sitten voi ollakin vähän typerämpi pätkä. No ei ihan hirveästi enää nykyään tarvitse niitä karttoja käyttää, kun on jonkun verran tullut pyörittyä täällä. Et välillä vähän tarkastelee, että mullakin on suuntavasto aika huono. Että itsellä ainakin jossain vaiheessa niin tuli vähemmän ajettua tänne Uuraisten päästä puita. Tuli enemmän tuolta omalta alueelta, eli tuolta niin Äänekosken pohjoispuolelta. Et ne on tutumpia seutuja sitten, mutta kyllä täälläkin on tässä 5 vuoden aikana niin tullut ajeltua kumminkin. Välillä joutuu kurkkaamaan takartta. Se on Timberin tukkia ja sitten on Ersaa ja Rauman tukit taitaa olla tässä vasemmat. Eikö mitääs nuo? Eikö nuo on 206 ja tuossa on Rauma. Tiputtaa vähän hiekkoa tuohon alle. Noin. Sitten mennään lämmittelemään pikkusen koneetta, ei tuolla paljon ole pakkasta, mutta saadaan öljyt lämpöiseksi ja napataan nuo Rauman tukit kyytiin ja sitten täytetään sitä mäntykuivua. Tuossa äsken saman tien kun pääsin koneeseen, niin pyörittelin öljyjä lämpöiseksi. Ja sitten muutamaa puuta kerrallaan, niin pystyy aika nopeasti alkaa ottaa tämmöisellä pienellä 6 astetta näytti olevan pakkasta äsken. Rauhallisesti laittaa kyytiin. Sitten pystyy alkaa mätkimään vähän kovempaa vähän ajan päästä. En mä kyllä usko, että hirveän monessa muussa firmassa on näin paljon naisia. Veikkaan, että kun sisaruksista paljon perustajajäseniä on tai näitä, jotka on jatkanut, niin on naisia, niin uskaltavat sitten ottaakin enemmän naiskuskeja. Eivät ole niin kaavoihin kangistuneita, että kaikki kuskit pitäisi olla miehiä. Uskon, että hirveän monissa firmoissa saattaa olla sitä, että ei uskalleta, että ajatellaan, että ei ole naisista sitten näihin hommiin, että on liian raskasta. Kuorma on valmis ja sidottu ja sitten ei muuta kuin kohti terminaalia purkamaan kuorma. Tuli tuossa mieleen, kun tuli nosturista pois, että meinas hiki olla päässä, niin täytyy pistää pikkusen pienemmälle auton sisälämpötilaa, että ei rupea väsyttää liian aikaisin. Se vaikuttaa aika paljon tuohon vireystilaan. Tuossa kun tultiin, niin nähtiin, että siinä muutama lasku ja nousu ja mutka on vastassa, että täytyy ottaa vauhtia sopivassa määrin ja vaihella lyhyille valoja, että tuleeko ketään vastaan ja silleen, että määrittää nopeuden sopivaksi. Sitten jos sattuu olemaan vähän liukkaavan tuntusta, niin tekee vaadittavat toimenpiteet, laittelee lukkoja ja sun muuta. Tää on vähän tämmönen hankalampi kohta, että ei uskalla hirveän kovaa tulla, kun tässä mäen päällä on tämmönen kallistavaa kohta molempiin suuntiin. No, naispuoleisillekin ja miksei miespuoleisillekin nuorille tai vanhoille, ketkä haluaa vaihtaa alaa tai tulla tälle alalle, niin en mä oikein muuta vinkkiä osaa antaa, kuin että omaa aloitteisuutta pitää olla paljon, jos meinaa pärjätä
Sillä pääsee tosi pitkälle. Maalaisjärki. Mielikuvitusta jonkun verran. Jos joutuu vaikka jonnekin huonommalle kääntöpaikallekaan, missä ei ihan normaalisti saa peruutettuakaan, tai sitten missä saa peruutettua joko omalle tai väärälle puolelle tai heittää lenkkiä, niin sitten joutuu välillä katkoon kärryä ja viskoa sitä tuolla noskuturilla tai sun muuta. Että semmoista pientä mielikuvitusta saa kyllä käyttää ja semmoista niinku reippautta. Että tällä alalla saa kyllä paljon tehdä töitä, varsinkin jos on semmonen, joka niinku on niinku työntä pelkäämätön, niin saa kyllä paljon tehdä töitä ja täytyy se muistaa myös, että kaikkea ei missään nimessä tarvitse osata heti, eikä kukaan oletakaan sitä, että osaisit kaikkea heti. En minäkään tiennyt näistä hommista yhtään mitään ennen kuin mä tulin tänne. Mä tiesin sen, että puut haetaan metästä tai välillä Isontien varresta ja vien tehtaalle tai sahalle tai terminaaliin. Siinä oli meikäläisen tieto näistä hommista, että itse tekemällä oppinut. Tiedottomuus ei periaatteessa ole este. Se on este, jos et halua ottaa asioista selvää. Tykkään siis tästä vapaudesta. Että saa niinku rauhassa täällä yksinään ja koko ajan hengittämässä niskaan ja siitä tykkään. Tää yksinään olo on ihan jees. Sitten jos on jollekin asia, niin voi soittaa sitä kaverit. Minkä takia miehet pärjäis jotenkin paremmin. Että kyllähän näissä hommissa voimaakin tarvii sun muuta, mutta eihän tää joka päivä pelkkää taistelua ole ollut ja kiitos.